Mikä värinen toi nelosen valo? Kui? Se on rikki. Niin on. Huonon myivät. Me tullaan kuulemaan tästä. Tai mä tuun kuulemaan tästä. Niin, Rode. Jos kuuntelet tämän jakson, niin lähetä mulle uusi Rodecaster Pro 2. Nelosen valo ei toimi. Kiitos. Kiltti. Kiitos. Hei kaikki ja tervetuloa taas meidän adventtiseikkailun pariin, eli Adventti Adventure. Jossa me joka adventti viikonloppu niin tuodaan teille uusi jakso tähän maagisen ihanan lumentäytteiseen joulumieli. Nyt tulee liikaa sanoja asiaan. Ja tässä on meillä oikein hyvin mennyt nämä 2 ensimmäistä jaksoa, jossa on tapahtunut sitä sun toista. Mutta mihin mennään tästä eteenpäin? Katsotaanpa ensin, miten tämä tarina loppuu. Se tulee ensi jaksossa, mikä on itse asiassa jouluaatto. Jos mulla olisi sounddroppeja, niin nyt mä pistäisin tähän jonkun joulupukin. Ho, ho, ho. No se oli hyvä. Se oli tarpeeksi hyvä. Ei tarvinnut, joo, ei tarvinnut sounddroppeja. Mutta uusi jakso myös tarkoittaa sitä, että mulla on taas uusi kysymys, joka on jouluaiheinen totta kai. Eli Sammy, Hilja, Jarmo, millainen on täydellinen jouluruoka tai annos? Kuten jo mainittu, mä en ole hirveä jouluruoan ystävä. No, mutta Hilja, immersio. Otetaan sisällemme joulun mieli hetkeksi. Iskän luona me aina syödään perunamuusia, lihapullia, sitten siellä on rosollia tai punajuurisalaattia, herneitä, raajuustoa, siis tavallinen ruoka, mutta onko ne itse tehtyjä ne lihapullat? On, ne on itse tehtyjä. Ja yleensä aamupalaksi on tietenkin riisipuuro. Se on semmoinen jouluruoka, mistä tykkään. Okei. Okay. Any takers? En viitti kertoa tarinaa, minkä takia en tykkää laatikoista. Saatan arvata. Se voi olla tämä, mitä Hillan munatoti tekee. Katsotaan selviikö, mitä se tekee. Niin, katsotaan selviikö, mitä se tekee. No, mä voisin olla vaikka seuraava. Meillä on aika monessa, tai niin kuin noissa 2 aikaisemmassa niin kuin kysymyksessä, niin Hiljan kanssa meillä on ollut aika samat. Niin silleen, jos mä nyt muistelen, että ensimmäinen kysymys meni kanssa samoilla aaltopituuksilla. Mun täydellinen jouluruoka tai annos on lihapullia. Lihapullia, muussia. Ja nämä lihapullat ei ole mitä tahansa lihapullia, vaan ne on mun mummin tekemiä lihapullia, mun isän äidin tekemiä lihapullia. Tämä saattaa myöskin tulla siitä traditiosta, että kun on niin monta joulua vietetty isän puolen sen suvun kesken, jolloin ollaan syöty yhdessä ja tehty kanssa ruokaa. Mummi sen yleensä on tehnyt sen ruoan pidemmiltä, niin mummi, sun lihapullat on ihan parhait ja se soosi. Tosi kivalta kuulosti. Eiks niin? Sä katot mun lautasta nyt siinä. Siinä on kinkkuu. Mä näen jo millainen Sammyn lautanen. Ai. No mun joululautasella on kyllä kilo graavilohta ja sitten toinen läjä ruusukaali. Toi on hyvä. Graavilohi on ihan fine. Siis raakalohi, ainakaan graavilohi ei kauhean mene, mutta mä otan mieluummin sen kuin sen. Sä oot se ruusukaali. Joo. Onko se niitä Brussels sproutseja? Joo. Eli niitä pyöreät? Ne on kyllä hyviä. Uunissa paahdettuna. Mä olin siis Jarmo, mä olin just siellä, että onko meidän nyt niinku jaettu tää pöytä. Mä menen sanoa hyvät katsojat. Hyvät kuuntelijat, meillä on niinku tämmönen pitkä pöytä ja mä Jarmolla on toisella puolella pöytää ja Hilja Sammi on toisella puolella pöytää. Me vedettiin just tähän rajaan. Tässä on ne ruusukaalit. Tässä on ne sun ruusukaalit. Ok, Teme. Mä lähden menee. Mut mitä Jarmo sulla? Aika lailla perinteinen perunamuusi, kinkku, koska meillä kotona yleensä tehdään kinkku sillä lailla, että ostetaan joku yli 10 kilon kinkku, pistetään aatonaattona uuniin joskus 6 aikoihin ja otetaan aamuna 6 pois.
No niin. Ja se on sellaista, että kun siitä ottaa kinkusta kiinni, siitä saa vetää sitä lihaa niin sellaisia niin kuin melkein 30-senttisiä strings. Onko se vähän niin kuin pulled pork? Niin. Juuri näin. Eli niin kuin tekemällä tehty. Juu. Joo. Okei. No toi kuulostaa paljon paremmalta kuin ruusukaan. Aha, ok. Mutta ruusukaalista puheen ollen haukkuvat asiat ei välttämättä tykkää kaalista myöskään ja siinä tilanteessa te ootte. Toi silta oli Oliko tämä vihje? Toi silta oli niin huono. Okei, lähdetään matkaan. Eli 2 aikaisemmassa jaksossa urheat tonttumme ovat lähteneet joulukylästä, koska ovat kuulleet, että joulupukki on kadonnut. He ovat etsineet joulupukkia ympäri ämpäri joulukylää, saaneet tiedon vanhalta tontulta, että kaiken takana on oltava Krampus, koska hän tykkää kujeilla tontuille ja Krampus asuu Koukkusormi-vuorella. 3 urheaa tonttuamme, Touhu, Hilla ja Kaneli, ovat lähteneet kohti Koukkusormi-vuorta ja huomasivat keskellä matkaa, että eivät he pääse eteenpäin, jos he eivät käytä hyväkseen Maggalta eli vanhimmalta tontulta saatua esinettä, koska hän epäilee, että se on liittynyt jotenkin Krampukseen. Touhu tekee niistä bandanat ja hatut ja kaikki mahdolliset esineet tontuille, että he pystyvät vapaasti kulkemaan kohti Koukkusormea. Koukkusormen puolessa välissä heille tulee vastaan luola. He päättävät mennä luolaan, joka oli erittäin hyvä idea, koska hetkeä myöhemmin lumivyöry tuli ja tukki luolan suun. Jos tontut olisi ollut ulkopuolella, he olisi ehkä voineet tippua alas vuorelta. Aika fataalia hommaa, mutta onneksi ottivat kahvia ja vähän kinkkua ja piparia ja taskumatillista kamomilla teetä. Kossua. Tai no ollaan tarpeeksi lähellä jouluaattoa. Ehkä sillä oli tippa. Touhu otti vähän minttukaakaata. Niin, se otti Touhu minttukaakaata. Jonka jälkeen sitten Touhu päätti, että no minäpä räjäytän tämän auki tämän luolan suun ja me päästään jatkaa matkaa. Ja niin tapahtui. Huipulle päästyään he tulivat valtavan luolan suulle, joka tuntui menevän sisälle tähän Koukkusormen vuoren päätyyn tai vuoreen sisälle. Ja kuumuava ääni kysyi heiltä, että mitä he ovat tekemässä, johon he vastasivat, että onko pukkia näkynyt. Ja heille vastattiin, että jos haluatte asiaa takaisin, valmistautukaa maksamaan hengellänne. Ja sitten kuului haukkumista ja luolan suusta ja valmistauduimme siis taistoon. Suojautukaa. Niin niiltä koirilta vai sun pommelta? Musta tuntuu, että molemmilta. Kun Kaneli kuuluu, että sieltä on tulossa haukkuvia asioita, ensimmäinen, mitä se tuuma on Sesse. Tarkoittaako te muuten sitä, että Kaneli, jos ei tykkää niin kuin, tai tykkää enemmän eläinseurasta kuin muista tonttuseurasta, niin silloin kun Hilla on orava-muodossa, niin Hillan on helpompi lähestyä Kanelia? Kyllä. No, se on hyvä tietää. Okei, mä olin homebrewamassa, että me oltaisiin menty samalla tavalla periaatteesta taistot kuin missään muussakaan roolipelissä, mutta mennään, niin kuin mä sanoin, mennään mahdollisimman pitkälle Fatein mukaan. Ja kuuntelijat, mä oon unohtanut sanoa aikaisempina jaksoina, mutta ei huolta, me tehdään virheitä, mutta ne kuuluu meidän peliin. Jos teistä tuntuu, että käytämme Fatea väärin, emme käytä sitä väärin, se on vaan meidän pelimme. Eli Fatein mukaan taistelun vuorot menevät silleen, että narratiivisesti päätetään, kenellä se olisi luonnollisilta olla se aloitus, jonka jälkeen se aktivoitunut pelaaja valitsee seuraavan, joka aktivoituu. Eli narratiivisuus pidetään mielessä ja lähdetään liikkeelle. Tässä on semmoinen juttu, että musta tuntuu itse pelinjohtajana, että en paukuttele omaa kattilaa, mutta nämä 3 tonttua on ehkä vähän yllättynyt siitä, että nämä koirat. Mutta koska ne kuulee ne ensin, niin musta tuntuu, että joku teistä saa mennä eka, koska te kuulette ne etukäteen.
Olisiko se kaneli, kun se toivoi sieltä, että sieltä tulee jotain Niin. mukavia että eläimiä? se ensimmäinen reaktio tulisi sieltä. Joo, voidaan aloittaa kanelista. Eli kaneli sä kuulet, tai te kuulette haukuntaa tai tällaista murinaa haukuntaa sieltä vuoren luolan sisästä ja se lähenee. Kaneli, sinä aloitat. Joo. Periaatteessa. Voinko käyttää 2 feittipointtia? 2. Mihin sä haluat käyttää? Kokeile. Haluaisin käyttää siihen, että pystynkö mä niin kuin, kutsumaan niitä koiria itteni luo ystävällisessä mielessä. Joo. Voit. Mitäs, eli sä käytät 1 fate pointin mihin? Siihen, että ylipäätään pystyn käyttämään tuon stuntin ja toiseen siihen, että mä saan empatiaan plussaa. Se kantaa +4. Joo, nyt Yes. temppu antaa itsessään +2 ja Yes. sitten sä käytät fate pointin, että saat +2 siihen. Niin kuin. Yes. Joo, kyllä. Ai niin, ja Sammy, sit jos tässä pelikertojen aikana, niin näiden 2 jakson aikana heittää hirveästi niitä miinuksia, niin sä voit käyttää fate pointin, että sä et koko jutun uusiksi. Okei, 4. Niin, se on se 4. Okei. No, minäpä heitän Susille tästä, katsotaas. Milläs he niin kuin vähän ottaisi vastaan. Eli sulla on 4 se sun luku. Sus. Mitä sus heittää? Musta tuntuu, että suttoset heittää. Hop. Huonosti. No kuule, sudet heitti huonosti. Vaikka niillä on +2 asioita, mistä he saa noita. Joo, ihan hyvä, että Sammi, että annot mulle näin. Ole hyvä. Okei, eli mitä tapahtuu? Sä heitit nyt, sä siis onnistuit siinä, että sun heitossa, niin mitä tapahtuu? Joo. Tai niinku, että mitä kaneli tekee? Kaneli, joka on tottunut niin kuin elämään eläinten kanssa ja toimimaan eläinten kanssa enemmän, ottaa niin kuin sähän rauhallisen asennon, tuu tänne. Ja astuu eteenpäin vai? Juu. Okei. Ketäs olisi seuraava? Sä saat oikeastaan kaneli, sä saat valita, kuka on seuraava. Otetaan Hilla. Okei. Hilla. Kaneli. Kanelin toiminnot ovat tehty ja sä näet, mitä tapahtuu. Mä mietin. Että kiinnostaiskohan susia jahdata vähän pikku oravaa? Niin sä oot oikeastaan vielä orava. Joo. Sä oot periaatteessa vielä orava, koska jos tää lähtee, kun sä päätät lopettaa sen, tai kun sä meet tajuttomaksi periaatteessa. Joo, mä oon ajatellut, että se on, että jos mä päätän, että se loppuu, tai jos tyyli vaikka mua lyödään, niin sit mä muutun takaisin. Just näin, tyyli. Et joku niinku aiheuttaa semmoisen keskittymisvaikeuden. Tai joku liikaväsymys tai Näin jotain. just, näin just. Mitä Hilla tekee? No mä yritän harhauttaa sitten, kun ne sudet alkaa lähestymään, niin jos joku niistä lähtisi vähän kauemmas sieltä. Okei, eli sä voit käyttää siihen varmaan huijausta, eli deceive, huijaus. Sä voit varmaan käyttää sitä tähän. Toi kuulostaa siltä tavalla, että sä yrität saada ne seuraamaan sua, ellei sulla ole mielessä joku toinen taito. Yllytys. Mä yritän yllyttää ne jahtaa mua. Hei, totta. Käytä sitä. 1. 1. Sitten mä heitän tosta. No. Joo. Okei. Ei vielä ole varmuutta, mutta sä meet oravan muodossa vähän eteenpäin ja oot valmis tavallaan lähteä juokseen, että sit sä niinku harhautat. Kuka on seuraava Hilla? No sehän on meidän tuhon tuomittu. Eli mitä Touho tekee? Jestas. Nyt sieltä tulee jotakin. Täytyy paeta. Mahtaako täällä olla jotain, mihin voin kiivetä? Tässä on isompia kiviä ja kiven lohkareita, mutta puita täällä ei ole, kun tää on vuoren huipulla. Mutta täällä on semmosia isompia lohkareita, minkä päälle sä voisit kiivetä, että sulla on vähän korkeampi asema.
So be it. So be it. Mikä sun athletics on? +2. +2. Sitten sä ei tarvitse heittää, sä pystyt kiipeämään. Tähän menee sun vuoro. Kun sä tavallaan liikut ja sä kiipeät, niin siihen menee sun niinku vuoro. Eli nyt sä oot valmiina siinä. No, koska te ootte kaikki toiminut. Niin Onnea vaan Hilja ja sitten sieltä vuodet kuuluu. Hilla ja Kaneli. Niin hyvä, että sanoit se koristi sen Hilla. Sanoit eka Hilja. Mä olin valmis sanoa, että sieltä kuuluu sieltä luolesta. Kuka on Hilja? Niin te ootte toiminut, niin sieltä tulee 3 sutta ulos, jotka juoksee teitä kohti. Ja ne ei ole ihan teidän luona, mutta tämä Kanelin heitto tästä, että hän on kovin ystävällinen ja hän on kovin niin kuin vastaanottavainen tämä sutta kohtaan, niin tämä susi niin kuin hetkessä, niin tämän ison suden, siis ne on isompia kuin te, niin tämä suden tavallaan persoonallisuus vähän muuttuu sellaiseksi, että se on ensin vihainen, mutta sitten se kummallisen nopeasti on, kun sulla on iso vahtikoira ja tulee tuntematon, ja se tuntematon on silleen apua, että nyt toi koira ottaa, niin kuin, että nyt toi koira suuttuu, ja sitten se koira onkin ihan chilli. Tämä susi on sama juttu, että tulee ensin, että okei, että ei kai susi käy mun kimppuun. Se tulee näkyviä ja se huomaa, että on uusia ystäviä, ja sitten se on heti iloinen ja alkaa tulemaan Kaneliin kohti. Ja nämä 2 muuta, niin toinen tulee kohti Touhoa, ja toinen tulee kohti sitten tätä Hillaa. Eli toi onnistuminen siinä noilla susilla oli se, että kaikki ei lähtenyt niin kuin sun perään. Eli ne 2 ylimääräistä, vaan 1 tulee sun kimppuun tai niin kuin sua kohti ja 1 tulee Touhoa kohti. Ja ne ei ole vielä teidän kohdassa, ne on just kohta teissä kiinni. Mitä haluatte tehdä, eli kuka teistä on ensimmäisenä? Itse asiassa mä saan päättää, koska mä olin seuraavaksi aktiivisena. Ja mä valitsen mun sudet. Ok. Gee, wonder why. Tää olisi sama juttu, jos mä käyttäisin kaikki mun sudet ja sitten saatte päättää, niin se menisi ihan samalla tavalla. Eli ensimmäinen susi, mikä tuli kohti Kanelia, se itse asiassa pysähtyy istumaan Kanelin eteen ja heiluttaa häntää silleen. Ja se kiertää Kanelin ja niin kuin työntää Kaneliin selästä, että Kaneli menisi kohti sitä luolaa. Mutta siis, että se on ystävällinen, että se ei ole semmoinen menen luolaan, vaan se on silleen niin kuin, että se on silleen, mentisikö tonne? Tää yksi saapuu tän oravan luo. Ja se... ja se on hyvä, kun siellä on lunta, niin sitten se orava katsoo sieltä lumesta silleen, oh god. Ja tää susi tulee ja yrittää vähän hauk. Se olisi 3. Eli jos sä haluat väistää, niin sun vastus on 3. Ja millä mä väistän? Athleticsillä. Onneksi mulla on siihen plussaa eläinmuodossa. Oh, nice. Eli sun vaikeusaste on periaatteessa 3. Eli mun pitää saada 3, niin mitään Näin just. ei tapahdu. Näin just. Se tuli Mä saan 1. 1, eli sä otat 2 fyysistä vaurioa. Joo. Joo, kyllä. Jump. Sieltä tulee chompis ja se ottaa susta kiinni, jolloin aiheuttaako tää sen, että sä muutut takaisin hillaksi. Joo. Ja sä muutut sen suussa takaisin hillaksi ja se... Mä oonkin vähän isompi makupala. Se murisee siinä, mutta se ei pure siis aktiivisesti, se vaan otti kiinni, joka sattui. Mutta nyt se pitää sua vaan suussaan ja kääntyy kohti sitä luolaa. Ja tää 3. susi, se tulee siihen lohkareen alapuolelle ja vaan niinku murisee, haukkuu sulle siinä, koska se ei pääse siihen ylös. Ja mä valitsen, että Touho menee seuraavaksi. Mitä sä Touho teet? Missä se oli täällä? Nyt täytyy nopeasti kaivaa. No niin, ei, tuolla se on. No niin, hyvä. No niin, täällä alkaa löytyy. Tavarat lentää sieltä pussista ja... Se susi katsoo siinä lohkareen alla silleen, se tippuu vähän kamaa. Jaha, no niin. Maistapas tätä.
Ja sieltä tulee, anna mulle ammunta heitto. 2. Okei. Suden dynamiitin väistämistaito, katsotaan. Sillä ei ole Vai ihan varmaan... keltaisen lumipallo. Niin, keltainen lumipallo. Okei. Sä saat 2. Eli se ottaa, se väistää sen. Ja se aiheuttaa sen, että siinä vieressä se dynamiitti räjähtää. Se menee, jyms. Ja se menee siihen viereen. Ja sä tunnet, kun se lohkare liikahtaa. Eli mä painostan sua nyt, että sun täytyy tulla alas täältä lohkarelta tai se tippuu. Hyväksyksä sä tän? En. Eli siinä on saanut mulle faith-pisteen. Ja pikakellosta taaksepäin. Se räjähtää siihen viereen dynamiitti jyms, mutta se ei lähde liikkuu se järkäle. Okei, eli se oli mun vuoro. Ei, kun se oli Touhun vuoro. Touhu, kuka on seuraava? Eli et sä halua liikkua. Sä teit äsken toiminnon, haluat sä liikkua vielä? Ei tarvi liikkua. Joo, kuka on seuraava? Hilla on seuraava. Okei, mulla on idea. Mikä? Koska mä en ehdi valmistaa tässä yhtäkkiä suden nuolessa mun kylkeä mitään juomaa. Joo. Mutta jos mä ottaisin sieltä mun pussista kuitenkin tähän juomaan kuuluvan ainesosan, eli vähän noita lakkoja, ja tunkisin niitä sen suden suuhun. Joo. Siihen mä voisin oikeastaan, ottaa siitä fate-pistemaksun. Se voisi olla mun ehdotus. Tavallaan, että se vaan tapahtuu, koska tähän heittäminen, että jos sä oot sen suussa jo valmiiksi, niin mä en näe, että heittäminen on enää tässä vaiheessa silleen, että saat sen sinne suuhun, kun sä oot sen suussa. Niin mä voisin ottaa sut fate-pistemaksun, että se vaan tapahtuu. Joo. Ja lakkatee tosiaan aiheuttaa tainnutuksen, kuten ensimmäisessä jaksossa vähän ilmi tuli. Mm-hmm. Eli se estää sen suden seuraavan toiminnon. Nonni, okei. Sä alat ottaa taskustasi tai laukusta niitä lakkoja ja oot, ota tästä! Ja pistät sen siihen suupieleen, venytät sitä suupieltä ja tunget niitä sinne suuhun. Ja sit siitä alkaa kuulua sun sudesta. Mä näen, että tää on niin semmoinen cartoon hetki. Semmoinen tosi perinteinen just, että kaikki venyy ja... Kuka on seuraava? Itse asiassa ainoa jäljellä on Kaneli. Koska mun sudet oli ensimmäisenä, eli Kaneli on sitten seuraava. Joo, Kaneli tuntuu sellaisaan, kun suusi tönii ja okei, tänne kun suuntaan me mennään ja menee vaan. Kaneli, ei! ja sit se eli sä alat kävelemään sinne luolan suuteen. Joo. Ja se susi siis, se tulee silleen vieressä, kun se oli oma koira. Silleen, että se vaan, kyllä. Ja Kaneli ehkä rapsuttaa sitä suren kaulaa siinä samalla, kun se kävelee sinne suuntaan, mihinkä susi sitä vie. Ja koska nyt alkaa uusi kierros, niin Kaneli, kuka on seuraava? Myöskin puhuminen on niin sanotusti vapaata toimintoa, eli jos te haluatte nimenomaan niin kuin vähän puhua, niin se on siis täysin luvallista, siis se ei ole kielletty. Koska mä haluan käyttää niiden vuoron, niin sudet on seuraava. Tai yksi näistä susista on niin kuin seuraava. Okei. Tämän suden, ketä on Kanelin kanssa, niin sen vuoro menee siihen, että siis se ei tee mitään Kanelille, vaan se vaan kävelee siinä vieressä. Ja sit mä aktivoin suden, joka pitää Hillaa sen suussa, mutta sen toiminto olisi ollut, että se liikkuu kohti sitä luolan suuta, jonka siis Hilla tunnistaa, että se olisi mennyt sinne suuntaan. Mutta sitten se susi on vähän silleen, että ei oikein tiedä, mihin suuntaan menee. Vähän semmoinen semmoinen vedoton olo tavallaan tulee siitä liikkehdinnistä, kun Hilla on sen suussa. Ja sillä meni periaatteessa vuoro siihen. Joo, toiminto, joo. Ja mä valitsen Touhon seuraavaksi. Touho näkee tämän just, että Kaneli on yhä lähempänä luolan suuta, siis se susi ei tee sille mitään. Ja sitten tämä toinen susi huojuu siellä Hillasuussa ja Lakkasuussa. Kaneli.
Mihin olet menossa? Miksi et ota Hillaa? Mut käskettiin tänne päin. Uskomatonta. Olemme pelastamassa pukkia, emmekä rapsuttelemassa koiria täällä. No, ehkä onnistut väistämään ensimmäisen, mutta täältä pesee lisää. Ota tästä. Okei, anna tulla. Noni. Ei. Onko se taas 2? 2. Okei. Eli kyseessä on taas 2 ja kyllä se siinä katsoo vähän silleen, että mitä sieltä taas tulee. Oi. Hyvä herra, olette onnistuneet. Susi sai yhden onnistumisen ja plats. Eli silloin susi saa yhden stressin, joka aiheuttaa sen, että se susi perääntyy. Eli se menee vähän lähemmästä luolaan. Joo, se menee vähän lähemmästä sun luolaan suuta, koska sillä ei ole mitään haju, mitä äsken tapahtui. Yhtäkkiä vaan sattui ihan sikana. Ja haluaako touhu nyt liikkua sitten? Siinä jos sutta alla, se lähti vähän kauemmas siihen. Ei. Hyvä on. Kuka on seuraava touhu? Täällä on 1 susi ja Hilla ja Kaneli jäljellä. Joo. Se susi, joka oli mun lähellä, niin se vuoron. Hilla ja susi, joo. Se susi, joka oli äsken juoksi pakoon, häntä pelottaa, ja häntä pelottaa yhä. Pelkkää miinusta ja 1 plussahan tää tuli 3 miinusta, niin sitä pelottaa liikaa, niin se menee takaisin sinne luolaan. Ja sitten sieltä luolasta kuuluu. On se kumma, kun kiusaatte niitä hukkia. No, jos haluatte sen, mitä olette tulleet hakemaan, niin tervetuloa sisään. Ja sitten se varjo menee vähän pois siitä luolan suusta. Tai niin, se katoaa, ne kasvot katoaa siitä sinne vuoren sisälle. Ja siinä oli mun vuoro. Seuraava on Hilla, koska Hilla on viimeinen sitten enää tässä. Joo. No ilmeisesti lakat onnistu vähän, niin Hilla riuhtoo itsensä siitä suden suusta. Kyllä. Ja lähtee seuraamaan Kanelia kohti luolaa. Okei. Kuka on seuraava? Sä olet viimeinen, eli nyt sä aloitat uuden kierroksen. Kuka on ensimmäinen? Touho. Okei. Touho. Hilla juoksee, lumi narskuu sen jalkojen alla, kun se juoksee kohti Kanelia ja luolan suuta. Touho, nyt pelastetaan pukki. Sieltä luolastako se löytyy? Niin, varmaan. Mutta entäs sudet? No ne on kaikki kai matkalla sinne luolaan kanssa. Ainakin niin mä ymmärsin. Tää ei ollut siis Hillan puhetta. Tää oli niinku ihan vaan mun omia huomioita, joita ilmeisesti Samu ei ole kirjoittanut ylös. Memo ei mennyt läpi. Touhu on turhautunut. Keski-ikäinen tonttu tietää paremmin. Hän on turhautunut. Pyyhkii otsaa ja vähän nokea pois. Hyvä on. No niin, nyt lähdetään kaikki sitten. Odota minua, Hilla. Joka kerta. Oisko touhun trouble se, että se ei muista Niin. Ja te menette, tää susi menee Kanelin kanssa sisälle tonne luolaan ja sitten tää pahoin Hilla juoksee kohti luolan suuta kanssa, että ne on just siinä kanssa. Ja touhu, kun juoksee, se hyppää alas sieltä järkelee, että silleen nörsk, se hyppää lumelle ja alkaa juoksemaan. Ja sit se vaan huomaa, kun se pahoinvointinen susi on siinä kierkkeellä silleen. Joo, sit se lopettaa. Ja te kaikki 3 pääsette tähän luolan suulle. Ja te meette tänne luolan pimeyteen, mutta sieltä yhtäkkiä tulee tämmöisiä, siellä on tämmöisiä soihtuja, mitkä valasee teidän tien sinne syvemmälle sitä koukkusormia. Ja te päädytte tämmöiseen luolaan, isompaan luolaan, jossa virtaa magma alapuolella ja sitten siinä on magman päällä liikkuvia kiviä ja sitten vähän jotain pilareita. Ja siellä toisella puolella näkyy taas tämä paholaisen luoma musta varjo kasvoista, joka sanoo teille.
Ehkä selvisitte ensimmäisestä asiasta, mutta entä tästä? Tulkaa hakemaan! Ja nyt on oikeastaan niin kuin periaatteessa tämmöinen vapaamuotoinen, että tämä ei ole enää taistelukohtaus, vaan te olette, että nyt te saatte vaan päättää, mitä teette. Eli meidän pitää päästä tämän magman yli jotenkin vai? Mm-hmm. Siellä on toinen luolan suu toisella puolella. Minusta tämä ei ole ollenkaan hyvä idea. Meidän pitäisi mennä takaisin. Pukki ei varmasti ole täällä. Miksi hän tulisi tällaiseen paikkaan? No kun se Krampus on tuonut sen tänne. Ja Magga sanoi, että se lähettää punatulku, jos se löytää pukin. Sori, tää oli tämmönen niinku, yhtäkkiä teidän vieressä on semmonen pieni luolatonttu. Ja Magga sanoi teille, että se lähettää punatulku. Mitä sä täällä teet? Sori, sit se kipittää pakaa. Kanneli ottaa repustansa pukin hatun, näyttää sitä sudelle ja etsi. Heitä mulle tää eläinten käsittely. Eli sulla on varmaan stuntti siihen, mikä antaa +2. Sä oot päättänyt, että se antaa +2, niin empatiaheitto on +2. 5. Heitä toi uudesta, toi vähän sivuttainen noppa. Okei, 4. Ok, Kaneli. Sitten taas tuo OK kaneli. Mä saan niin nähdä tää semmosena animemaisena, että siihen tulee vaan semmonen kuva silleen, että kuvataan kanelin olan takaa taaksepäin. Siellä on vaan semmonen varjo touhon naamalla. OK kaneli. Ja katsotaan, jos tää susi haluaa. Tässä tuli jo varmaan 1 tai 2 vaihteen ero noihin heittoihin. Eli tää susi nuuhkii sitä iso J nimellä varustettua tonttulakkia ja laskee itteensä sen verran, että kaneli pääsee niinku sen selkään. Kanneli kiipeää selkä. Ja sit se lähtee oikeastaan hyppimään, se susi, se loikkasee niin kuin niitä todella helposti, koska teille tontuille olisi ollut ehkä vähän vaikeeta. Tai ei vaikeeta, vaan niin kuin vaikeampaa, koska te niin paljon pienempiä. Niin sit tää hyppii pari eteenpäin tää susi. Mitä muut haluaa tehdä? Tuuttako te? Ota hetki. Touho kattoo hillaa ja pudistaa päätään sellainen. Ei, kyllä me tästä jotain keksitään. Hei, me ollaan craftaajia. Nyt tehdään silta. Onks jotain, jos katsoo ympärille, niin onko siellä mitään? Sieltä löytyy niitä soihtuja, että on seinillä niinku soihtuja, että siellä on semmoisia pieniä niinku puukapuloita. Mutta sit sä huomaat, että siinä on, tää on ehkä ollut kaivos joskus. Niin täällä näkyy siellä sun täällä vähän semmosia niinku raiteita, mitkä tavallaan tulisi tästä läpi, mutta magman takia niitä ei enää siinä ole. Mutta sitten siinä löytyy köyttä ja siinä löytyy vähän sellaisia 2/4 sieltä sun täältä. Noniin, rakennetaan joku siltasysteemi yhdessä. Löytyykö minecarttia tämmöstä? Heitä notice, Touho. Heitä notice. Jos toinen haluaa auttaa toista, niin te olette toisen, että kummalla on isompi taito, ja sitten lisäätte siihen +1 vai +2 mun mielestä, että jos toinen vaan niinku auttaa. Ei se löydä mitään. 1. Hei, sä näet tämmöisen kaivoskärryn, sä meet sen luo, ja oot silleen, voi pojat, ja otat siitä kiinni, mutta sä huomaat, että se on puoliksi siinä magmassa, että se on niinku uppoamassa sinne. Jahas, tästä ei kyllä taida olla mitään apua meille. No mä sanoin, että tehdään silta. Auta mua. Auta mua. Buffaa mua. Buffa. Autan hillaa. Okei, sanotaan, että sä saat siihen +2, eli se olisi crafti, crafti, eli kädentaitoheitto. 4. Silti. Siis ei sen puoleen. Mä ajattelin, että se olisi ollut... Ei, vaan kun tää on siis periaatteessa 0. Ja mulla on 4 + 2, 6. Näin just. Ja eli 6, ja mä olin laittanut tälle vaikeusasteeksi 3, niin toi meni 3 yli. Eli 2/4, köyttä, touhulta varmaan löytyy laukusta jotain vähän rautalankaa johonkin vaikeampiin kohtiin. Ja te olette tehnyt semmoisen tikkaat, mitkä menee puoleen väliin tätä salia tai niinku luolaa.
Tung, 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 tung. Joo, just tämmöinen. Ja sitten, Pora löytyi taskusta. niin on semmoista tavallaan tikkaat, että Joo. sitten menette niinku tikkaita pitkin, tuotte puolessa välissä. Ja silloin samaan aikaan, ei ihan samaan aikaan, teillä olisi pitänyt rakentaa aika kovaa tahtia, jos se olisi ollut samaan aikaan. Niin toi Kaneli ja se susi odottaa sen keskellä, sitten saat sen valmiiksi. Sen sillan pistätte siihen, että päästä puoleen väliin ja nyt olette kaikki puolessa välissä. Ja Kaneli varmaan jatkaa suden kanssa. Kokeile uudestaan, että tällaista eläinten käsittelyä kokeile uudestaan, että haluuko se tulla enää tästä pidemmälle. Ja te muut, no sitä siltaa voi käyttää, että vautatte sen ja käännätte sen niin kuin toisinpäin. Joo. Jaksaa, Touho. Mä maksan yhden feinttipointin. Joo, että sä et uudestaan koko Joo. käden. Yes. No nyt tuli parempi. Näyttää hyvältä. Paremmalta. Jes, elikkä 4. 4. Juu, kyllä. Sitten katsotaan vaan, että mitä susi on mieltä. Joo, ei. Tai siis ei sille sudelle, että se suostuu. Ja sitten kun Hilla ja Touhu saa sen sillan toiselle puolelle, niin sit sä oot saanut sanottua sille sudelle, että okei, nyt tuut vaan mukaan, niin sit Hilla ja Touhu on toisella puolella ensin ja sitten se susi suostuu tulemaan ja viemään sut sinne toiselle puolelle. Ja sitten se susi laskeutuu, että sä pääset sen selästä niinku pois. Joo, Kanneli antaa sille loput ruuasta, mitä siellä oli siellä viitan taskussa. Sitten se susi syö sen siihen. Ja sitten se ottaa semmoisen isomman palan jotain kinkkua. Ja sitten se lähtee takaisinpäin. Ja susta tuntuu, että se vie sen sille kaverille, jolla oli paha olo. Kaveri ottaisi vähän kinkkuu. Ja te pääsette eteenpäin. Ja te vaan kuulette sieltä syvemmältä. Tervetuloa, tontut! Mulla on tää lähetys pukille. Mä en oo koskaan myöhässä näiden kanssa. Ja te menette eteenpäin. Ja te päädytte tällaiseen isoon, vielä isompaan luolaan, mistä tulee katosta on aukko, mistä tulee kuun valoa läpi. Ja siellä sun täällä siis aivan jäätävä määrä. Te tunnistatte, että hei, toi on mistä Tarmo sanoi viime kuussa, että se katos. Tai hei, tossa on toi marjapuurosen saunapipo. Ja että sieltä löytyy siis kaikkia tämmöisiä niinku pieniä tavaroita, mitkä te tunnistatte, että joku on kadottanut. Ja sitten sieltä löytyy myös jotain arvotavaroita, näette kultakolikoita siellä sun täällä ja tällaista niinku, mitä Krampus on ehkä varmaan ottanut. Ja sitten tämmöisen keskikasan, mihin tulee kuun valo ja sitten vähän lunta tulee sieltä katon aukosta, niin sieltä nousee punakarvainen vuohimies, joka nousee siihen kasan päälle ja on: Tervetuloa, tontut. Mitä siis halusitte? Hei. Pukki tänne. Pukki. Pukki on kadonnut. Pukki on kadonnut. Pukki on Pukki on kadonnut. kadonnut. Sitten huomaatte, kun se tavallaan, kun se oli nousemassa sieltä, niin se ääni kuului. Mutta tunnisti, että se on jonkinlainen niin kuin vuohimies. Sitten se tulee siihen päälle, että Sitten se onkin semmoinen pehmoinen lammas. Mä käytän kaikki fate pointit. että se on lammas. No siis, Ei oikeasti. okei. Se oli vaan tommonen Mä olin vitsi. ottamassa sitä tarjousta vastaan. Niin tää vuohimies nousee siihen kasan päälle ja sitten kuulette: ai te tulitte hakemaan pukkia. Krampus? Sitten tulee sieltä alas ja kumartaa: hän itse. Siis pukkia. Mä kuulin, että sanoitte hukkia. Sitten se kääntyy, niin sieltä tulee takaa semmonen isoin susi, minkä te olette ikinä nähnyt. Se on tosi hieno karvainen, se on tosi hyvin hoidettu. Ja se näkyy selvästi, että sitä on niinku, että sitä on syötetty hyvin ja sitä on harjattu niinku tosi paljon, että se on tosi hyvin pidetty. Sen hampaatkin on täysin valkoiset. Ja se tulee sieltä ja sillä on semmonen
silloin kauluri kaulassa, mikä on ihan siis normi vyö. Siis tunnistatte, että se on siis ihan normi vyö, joka voisi mennä ehkä pukille. Sen kokoinen vyö. Ja eli se on vähän iso sille sudelle. Ja sitten tää Krampus tulee siihen. Siis, mä luulin, että tulette hakemaan mun palkintohukkaa. Te sanotte, että antakaa hukka tänne. Miksi kukaan täällä ei kuule kunnolla? Olemme saaneet tarpeekseni näistä koirista. Jos sinulla on pukki hallussa, niin luovutat pukin meille. Nyt on kuitenkin jouluaatto, niin on korkea aika, että pukki olisi takaisin kylässä. Sesse. Ja Kaneli menee sen. Ja kun Kaneli menee sen luo, niin Krampus katsoo Kanelia, missä sulla on kädessä se suoja. Ja sit sulla oli tää, Hillalla oli tää kaulahuivi ja Touhulla on tää bandana. Niin Krampus on, ei hetkonen, toi oli mun palkintohukan kauluri. Mistä te saitte? Ai, oliko sekin häviksissä? Se oli muuta häviksissä. Sen takia mä otin ton pukin vyön. No mistä sä sen otit? Mä kävin hakemassa sen pukin ja Demuarin mökistä. Kun pukki ei ollut paikalla, niin mä ajattelin, että mä saan sen. No oot sä nähnyt pukkia milloin viimeksi? Se tuli mun luo käymään viikko sitten. Se oli ihan se oli terve kuin pukki. Sitten se antaa ja tää oli hukkareissu. Sitten Krampus menee heti silleen, niinku se hiljenee heti. Nyt meni liian pitkälle. Ei, se on tosissaan, se katsoo sää silleen. Huumori Veikkoja, minä pidän teistä jo valmiiksi. Niin, pukki kävi mun luona kyselemässä, että onko mä saanut kerättyä ne hiilet, mitkä se antaa tuhmille lapsille. Ja se, kato, kun meillä on semmoinen diili. Pukki ei siis ole täällä. Sitten se katsoo ympärilleen. Pukki ei ole täällä. Pukki ei ole täällä. Pukki ei ole täällä. Mut mistä te saitte, te ootte rikkonut mun palkintohukan kaulurin. Mistä te saitte sen? Ei se ole rikottu. Sitä on modifioitu. Saako sen vielä takaisin? Ei. Eli se on tuhottu. Mistä te saitte sen? Kertokaa heti. Kylästä. Eihän kenelläkään pitäisi olla minun palkintohukkani. Se pitäisi olla minulla. Se oli Maggalla. Magga. Sitten Krampus tulee semmonen. Magga. Onko se vanha kääkkä vielä kylässä? Se puhui 500 vuotta sitten, että se lopettaa hommat. Hommat? Niin. Ei. Mitä Magga tekee kylässä? En mä tiedä. Kai se oli jotain puuroa hämmentämässä. Asuu? Ei Makka ole tehnyt mitään vuosiin. Kyttää ja kylää. Voi ei. Nyt taitaa olla semmoinen asia, että Magga antoi teille tämän kaulurin. Joo. Magga sanoi, että tulkaa tänne. Kyllä. Joo. Magga haukkui minua. Joo. Nyt on kuulkaa semmoinen tonttukullat. Magga on huijannut teitä. Ja ellen nyt ihan väärin, sit se Tää lähetys on myöhässä! Magga yli 500 vuotta sitten halusi lopettaa nämä hommat ja minä katsoin tynnyrin takaa, kun se tappeli pukin kanssa siitä, että se haluaa lopettaa, että pukki ei osaa hommiansa tai sitten Maggasta tulee uusi pukki. Ai tämäkö se meidän pukkisijainen nyt sit oiskin vai? Varapukki. Takas kylään. Voi ei. Ahaa, eli siis Magga on hävittänyt pukin. Hän haluaa uudeksi pukiksi. Krampus, sun pitää näyttää nyt Magalle kunnon säkki hiiliä. Sun pitää tulla meidän kanssa. No totta kai. Ja sitten Krampuksen lause jää kesken, koska te näette, kun se kuun valo ei enää tule siitä reiästä läpi, koska pimenee, tulee tummia pilviä siihen kuun eteen ja Krampus sanoo teille, että ei, tämä ei voi olla hyvä, tulkaa perässä. Ja sitten se johdattaa teidät siitä, että siellä on portaat sinne katolle, eli periaatteessa siihen sormen päälle, siihen luolan päälle. Ja te näette, kuinka tummat pilvet kerääntyy joulukylän yläpuolelle, alkaa näkymään violetteja salamoita, jotka iskee siellä sun täällä lähempänä joulukylää. Ja Krampus sanoo,
Tää ei voi olla hyvä juttu. Me nähdään seuraavalla kerralla, mitä tapahtuu.